Tervehdys. Nyt olisi tarkoitus tehdä tämmöistä jonkunnäköistä thai-tyyppistä kanakeittoa. Tässä näkyisi nyt aineksia, mitä tuli tuota kaupasta kerätty. Eli kevätsipulia, korianteria, kasvissuikaleita, kookoskermaa sekä maitoa, kanalientä, gaffir limetin lehteä, joka näköjään on nykyään nimellä ryppylimetin lehti. Yllätin itseni kaupassa asiasta. Kalakastiketta. Mulla nyt on kotona viipaloituja jalapeenoja vihreitä. En ruvennut erikseen mitään punaista chiliä ostamaan. Ajattelin, että nuo menköön nyt. Tällä kertaa sitten on maustamatonta kanaa ja hunajamarinoitu. Nyt tää tehdään tämmönen parin päivän syömäsatsi. Ja sitten vielä mennä selän taakse, kun pannaan tuommoista chilitomaattimurskaa sinne. Jokseenkin näistä aineista pitäisi ruveta soppa syntymään, mutta siirrytäänpäs tuohon vieren äärelle katsomaan, kuinka tätä ruvetaan tekemään. Iloisesti poksuu, kun laitoin öljyä kattilaan, missä oli vielä vähän vettä. Vettä pohjalla, kun huutasin sitä. Ei ole nyt pesukone pesu kunnolla pohjaa. Niin käsin avutaan avittamaan asiaa. Mutta sipulit on siellä. Silpottuna pannaan kanat perään. Noin. Tämä nyt ei olisi tarvinnut välttämättä olla mitään hunajamarinoitua, mutta kokeilemme se nyt on. Pyöräytellään nämä kattilassa kyttäksi. Tässä vaiheessa voidaan laittaa tänne jo. Katsotaanpa siitä oikein, joo. Nyt ei tullut kalalientä, vaan tuli kanalientä. Toki jos joku nyt hirveästi innoa näitä kuutioita, niin voi jättää toki poikkuu. En pakota käyttämään. Tietenkin tää on ollut paisin pannulla. Mutta kun olen laissa ja haluan tuota päästä mahdollisimman vähän piskintä, niin tein tämän suoraan kattilaan. Mut nyt pyöritellään vähän aikaa, että kanat kypsyy. Palataan sitten asian äärelle. Siinäpä ne alkaa nyt pikkuhiljaa kypsymään. Pannaan sinne tätä kalakastiketta. Nyt kyllä höyryä niin paljon, että en näe yhtään paljon, kun sitä menee. Tää saa aina lisättyä. Sitten pannaan tämä kookosmaito. Tässä ei tarvitse olla tätä purkista. On aika sitkeetä jankkia tällä kertaa. Joskus on hirmu luivaa. Ja joskus on tämmöstä, että se on ihan oikein lusiolla. Noin. Pannaan vähän myöskin tätä kookoskermua tuomaan täyteläisyyttä. Ja tietysti tämä kaipaa myöskin vähän vettä. Noin. Siitäpä se lähtee syntymään. Kasvikset on tietenkin hyvä laittaa tässä välissä. Toinen pussi vielä.
saadaan runsas, runsas soppa aikaiseksi. Sitten vielä tomaattimurska. Tämä apuvälineitä. Tämä menisi kyllä ilmankin tomaattimurskaa, mutta tuota, mä ajattelin, että tämä tuo varmasti se semmoista mukavaa väriä ja makua. Noin. Tää vähän vielä tuota, passaa tuota nesteen määrää, että saadaan semmonen oikeesti keitto eikä mikään muhennus. Noin. Vois kyllä ehkä saanut toinen purkki olla tomaattia. Tää jäi vähän hailakan väriseksi, mutta tuota, katsotaan nyt, kun se siitä kehittyy. Mun pitää vielä pilkkoa tuo chili tuohon mukaan ja annan näitä kahvirlimen lehtiä tuonne tuomaan makua. Vitsi, nyt mä oon vähän kyllä nyt harmittaa tuo liian väri, mutta sillepä emme mahda mitään. Ei jos pitänyt ehkä mitenkään laittaa tuota tomaattisosetta tuonne, mutta no, antaahan sen tekeytyä. Makuhan se tietysti on mikä ratkaisee, mutta joo, se saa ruveta kiehumaan siinä ja katsotaan sitä maustamispolitiikkaa hetken päästä. Nyt se alkaa siinä hiljalleen poreilemaan. Tässä on tätä hakattua jalapeenoa. Piskataan ne sinne. Ja nyt minä alan melkein harmittelemaan, ettei tullut sitä punaista chiliä ostettua sittenkin tähän ruokaan. Minä en ole nyt tähän väriin suoraan sanottuna ollenkaan tyytyväinen, mutta ei sitä nyt paremmaksikaan saa. Se olisi vielä syvemmän punaista tai sitten olisi jättää se tomaatti kokonaan pois. Perhana, mutta aina ei voi onnistua. Terveisiä Pekalle, nyt ei tule 5/5 tästä eväästä. Mutta toivotaan, että maku on sitäkin parempi. Nyt annetaan sen kiehua sen niin pitkään, että nuo kasvikset on kypsyneet. Sitten pannaan viimeiset mausteet ja ruvetaan syömään. No niin, siinähän se on nyt poreillut aikansa. Ja katsotaan. No ei kyllä nyt ole hurjasti valittamista ainakaan maussa. Oikeastaan erinomainen. Ehkä laittaisin ihan vaan perus suolaa nyt. Noin. Sitten tuolla selkäni takana on löytyy jääkaapista limeä. Tiristetään limeen mehu sinne noin. Pesastaan käsiä. Hämmennetään. Ja maistetaan uudelleen. No, nyt alkaa olla enää loppusilaus. Tuoretta korianteria sinne. No ei sinne levylle tarvinnut kyllä mennä. No niin. That's it. Ei muuta kuin lautaselle ja iäntä kohti katsotaan, minkälainen kattaus tästä saadaan aikaiseksi. Siinä sitä nyt on. Tähän vielä meinasin sämpylän kaveriksi ottaa, mutta olisi vielä koristeeksi voinut sen tuoreen korianterin tuohon laittaa, mutta
siitä ei paljon jäänyt, se meni melkein kaikki tuohon keiton joukkoon. Mutta tuota, tästä vaan. Ei tämä nyt niin katastrofaalisen näköistä loppupeleissä olekaan, mutta olisin toivonut vähän toisenlaista syvempää. Mä rietän siitä, että ei olisi tuota tomaattia ollut ollenkaan, niin kuin aiemminkin jo sanoin, mutta... Kyllä mausta tuntee, että ei ole savolaista ruokaa. Eikä kyllä suomalaistakaan. Maut on tosi hyvät. Minä olen tälle 4/5, vaikka itse olen tehnytkin, mutta ulkonäkö olisi ollut, voinut olla vähän parempi, mutta ei tämä nyt ihan täysin pidollekaan mennyt. Maku on erinomainen, vaikka itse sanokin. Kyllä. Tämmönen video tällä kertaa. Mä yritän oikeasti petrata. Nyt on hirmu pitkä kuvaustauko ollut mulla ja nyt on kesäloma, niin tässä on ehkä vähän enemmän aikaa ajatella ja huilata, niin jospa sen kamerankin viittisi nyt aina sitten jatkossa kaivella vähän useammin esille, joten pysykää kanavalla. Eiköhän tässä kaikennäköistä mielenkiintoista kokkailua tule kesän aikana olemaan. Palataan asiaan. Kiitos kun katsoit ja pysy kanavalla. Morjesta, moi, ensi kertaan.